Euroopan investointipankilla ja Fingridillä on pitkä yhteistyö. Keskeiset hyödyt tässä kumppanuudessa ovat pitkäjänteisyys ja ennakoiva toiminta, pääpaino kestävässä rahoituksessa, joka merkitsee Fingridille ympäristötavoitteiden saavuttamista, sekä kolmantena luottamus rahoituksen saatavuuteen talouden eri aikoina. Lapin keskussairaalan laajennusosainvestointi on suuri, ja sen vuoksi investointi ei olisi ollut mahdollista toteuttaa ilman lainarahoitusta. Hyötynä on ollut, että Euroopan investointipankki on pystynyt tarjoamaan kilpailukykyiset rahoitusehdot ja merkittävän osan käytettävästä lainarahoituksesta kohteeseen. Euroopan investointipankki pystyy rahoittamaan tämän kokoluokan hankkeita erittäin edullisilla ehdoilla, joka tietysti hankkeen varmistumisen kannalta on ihan äärimmäisen tärkeää. Tämä 150 miljoonaa euroa laina käytettiin ensimmäisen osan rakennushankkeeseen ja hankkimaan meille noin 20 lykyistä raitiovaunua. Ennen ratikkaa mä ehkä käytin vähän vähemmän julkisia kuin mitä nyt käytän. Että nyt ratikan tulemisen jälkeen mä oon hankkinut esimerkiksi kuukausikortin. Rakennamme parhaillaan uutta biotuotetehdasta Kemiin. Tehdas on valmistuessaan pohjoisen pallonpuoliskon tehokkain puuta jalostava laitos. Se tulee valmistamaan sellun lisäksi myös lukuisia muita biotuotteita sekä tuottamaan merkittävän määrän biopohjaista sähköenergiaa. Kemin biotuotetehdas on Suomen metsäteollisuuden historian suurin investointi Suomeen. Euroopan investointipankin osuus on ollut erittäin merkittävä erityisesti energiatehokkuuden osa-alueella. IQM on globaali edelläkävijä kehittäessään kvanttitietokoneita parantamaan ihmiskunnan hyvinvointia. Olemme keränneet yli 200 miljoonaa rahoitusta ja tällä hetkellä meillä on 50 miljoonaa myyntisopimuksia. EIB-lainan avulla IQM on investoinut huippuluokan tuotantolaitokseen. Uskomme, että tämä tekee Euroopasta vahvemman.